Mulla on nyt tämmöinen ihan pieni intro ennen kuin mennään niihin tapausharjoituksiin ja määritelmiin taas uudestaan. Emmillä on lisää niitä tämän ennakkotapauksen niin kuin lisäksi, että se ei enää kerralla millään jäsenny. Eli tämä on ne, jotka on periaatteessa viimeksi ollut, niin tämä on ihan tätä yleistä asiaa, mutta mä koitan niin kuin näitä määritelmiä avata niin kuin tavallaan ihan yleisesti. Ja ihan se, että miksi meillä yleensä on tämmöisiä sairaalainfektiotapaus niin kuin määritelmiä. Eli todella niin kuin sanot, jos meillä ei olisi määritelmää, niin mehän ei tiedetä, mitä me tavallaan niin kuin mitataan. Ja todella niin kuin sanottu, niin tämmöisillä määritelmillä on nyt sitten tietty herkkyys ja tietty tarkkuus. Ja niistäkin pitäisi olla niin kuin joku käsitys. Käsitys tavallaan niistä herkkyyksistä ja tarkkuuksista. Ja todella niin kuin sanottu, niin kun meillä periaatteessa tavallaan tämä tiedetään, niin me pystytään laskemaan näitä esiintyvyyksiä, kun ne suhteutetaan sitten esimerkiksi hoitopäiviin tai tehtyihin toimenpiteisiin, vierasesinepäiviin. Ja tätä kautta me voidaan periaatteessa tavallaan niin kuin eri ajankohtina verrata näitä esiintyvyyksiä aikasarjana, tai sitten jos meillä ihan samat määritelmät on sitten eri sairaaloissa käytössä, niin jopa sitten jotain vertailuja tehdä. Eli se on niin kuin sen edellytys, että me pystytään vertailemaan. Ja se, että nämä olisivat luotettavia, niin näiden pitää olla riittävän yksityiskohtaisia, koska niin kuin muuten herää sitten lisäkysymyksiä. Mutta sitten toisaalta niin pitää olla riittävän yksinkertaisia ja yksiselitteisiä, että eri henkilöt tavallaan niin kuin ymmärtää ne samalla tavalla. Ja jos halutaan sitten vertailla maiden välillä, niin näin pitäisi olla niin kuin kansainvälisesti käytössä. Ja todella niin kuin sanottu, niin sitten tämä käyttökelpoisuus ja jatkuva käyttö, niin se sitten jollain lailla huomioi sitten, mitä sitten diagnostisessa kehityksessä niin kuin tapahtuu sairaalassa, että mitä perusdiagnostiikkaa käytetään ja mitä tulee uusia menetelmiä. Tässä nyt esimerkiksi PCR:n käyttö tulee diffisiileen mukaan, ja jos sitä ei ole siellä mukana siellä määritelmässä, niin sehän aiheuttaa pulmia. Tässä nyt yksi esimerkki. No, sitten tämä yleinen sairaalainfektiomääritelmä, joka kaikissa meidän oppikirjoissa on, niin tämä nyt pätee periaatteessa tässäkin yhteydessä. Eli se voi olla paikallinen se infektio tai tavallaan yleistynyt, ja tosiaan taustalla mikrobi tai toksiini. Ja tosiaan tämä toisen toi hoitopäivän jälkeen, ja voi liittyä edelliseen jaksoon, ja voi tulla ilmi vasta kotona tai johtaa tosiaan uuteen sairaalahoitojaksoon. Ja tässä tosiaan niin kuin sanottu, huomioidaan nämä kliiniset löydökset ja mikrobiologia, radiologia ja muut tutkimukset, ja pelkät kolonisaatiot ei ole näitä hoitoon liittyviä infektioita, eikä sitten tämmöinen inflammaatio, jossa sitten on tosiaan taustalla mahdollisesti joku kemiallinen aine. Ja todella tässähän ei erotella tätä, että onko se potilaan omaa flooraa tai ulkopuolista, että sitä ei tässä käsitellä, ei mietitä. Ja jos me nyt vielä kerran kerrataan, tässä voisi oikeastaan niin kuin tavallaan vielä kysyä, että tuliko tämä asia selväksi, eli toisen hoitopäivän jälkeen, eli tulopäivä on ensimmäinen päivä, sitten meillä on toinen päivä, niin tavallaan sitten kolmannesta päivästä eteenpäin. Ja se on se lähtökohtaan oireiden alku, ja jos se ei ole tiedossa, niin sitten se on usein se näytteenotto ja näytteenottopäivämäärä, tai sitten tosiaan niin kuin sanottu, niin hoidon aloitus riippuen, mutta ensisijassa se oireiden alku, jos se on tiedossa. Ja sitten tosiaan meillä on näitä, joissa mennään niin kuin taaksepäin, on nämä leikkausalueen infektiot, sitten onko se 30 päivää tai 90 päivää, niin riippuu siitä, että onko vierasesine tai ei. Ja sitten todella tämä sama ikkuna, mikä meillä on niin kuin tavallaan ensimmäinen ja toinen päivä, niin me katsotaan myös taaksepäin, eli onko vasta kotiutettu, eli se riittyy edelliseen hoitojaksoon. Ja niin kuin tuossa aikaisemminkin sanottiin, niin diffisiilessä mennään sitten kuukausi taaksepäin. Ja tämähän on ihan analoginen, mitä meillä on sirossa diffisiileseurannassa, että siinä katsotaan niin kuin pitempi aika kuin 2 vuorokautta taaksepäin. Ja sitten on aina tämä, että todella niin kuin ensimmäisenä tai toisena päivänä voidaan tehdä jotain invasiivisia toimenpiteitä, jotka voisivat olla aikaan saada jonkun hoitoon liittyvä infektio. Ja tämä nyt saattoi tulla kyseeseen esimerkiksi näillä synnyttäjillä. Voiko olla esimerkiksi joku katetrilaitto, saattaa olla, tai sitten voi olla periaatteessa joku aspiraatio, pneumonia, intubaatioyhteydessä tai joku muu tämän tyyppinen esimerkiksi voisi olla, joka tehdään siinä ihan siinä päivystyspuolilla tai muuta, joka on sitten katsotaan edesauttaneen siihen infektion niin kuin syntyyn, niin tämmöinen luokitellaan kuitenkin sitten hoitoon liittyväksi. Ja sitten jos periaatteessa
Onko tähän liittyvien kysymyksiä? Mä luulen, että tämä on nyt ehkä kerrattu tämä asia siinä määrin, että on tullut selväksi. Ja sitten jos me ajatellaan, että kun näissä on hirveän monta kohtaa, on kohtia ja buletteja näissä määritelmissä, oli sitten kyse näistä vanhoista CDC-määritelmistä tai sitten näistä ECDCin EU-määritelmistä, niin näähän on niin kuin joukko tämmöisiä kliinisiä löydöksiä ja tai oireita ja laboratoriotutkimuksia tai muuta tutkimustuloksia. Mutta se on niin kuin hyvä muistaa, että et periaatteessa nämä ei välttämättä niin kuin edellytä sitä mikrobiologiaa. Et joku pelkkä märkähaavasta riittää, vaikka ei viljelyä ole otettu. Mutta sitten taas toisaalta on hyvä muistaa, että pelkkä mikrobiologia ei riitä, vaan me edellytään sitten taas aina sitten jotain oireita tai löydöksiä. Tällä lailla nämä on niin kuin tavallaan niin kuin rakennettu nämä määritelmät ja sitten tämä hoitavan lääkärin diagnoosi niin kuin tavallaan huomioidaan. Mä oon itse aina tulkinut sen takia, miksi tämä on täällä, koska nämä määritelmät ei ole tehty prevalenssitutkimuksen. Nämä on tehty periaatteessa jatkuvaa niin kuin seurantaa ajatellen tämmöiseen niin kuin ilmaantuvuusseurantaan. Ja sitähän tekee hygieniahoitajat ja perinteisestihän hygieniahoitajat on käynyt potilasasiakirjoja läpi ja siellä on sitten hoitavan lääkärin merkintöjä esimerkiksi jostain tekonivelinfektiosta tai jostain muusta vastaavasta infektiosta, niin on niin kuin ajateltu, että nämäkin sitten lasketaan tapauksiksi, jos ei siellä sitten jotain aivan ristiriitaista siellä potilasasiakirjoissa suhteessa näihin kriteereihin. Että tämän mä oon aina tavallaan niin kuin tulkinnut, että tämä on tämän tausta. Mutta niin kuin sanottu, niin tämähän on vähän, saattaa olla vähän epämääräinen käsite, mutta niin kuin sanottu, niin se huomioidaan näissä määritelmissä. Sitten jos me katsotaan näitä määritelmiä, niin kuin, jos me mietitään, niin kuin, jotka nyt on 2005 prevalenssissa ollut mukana ja ne, jotka on siroseurannassa, niin mitä tässä on nyt sitten tällä kertaa samanlaista ja erilaista, niin mä oon tähän pikkasen niin kuin koonnut näitä ja me on jo sivuttu näitä samoja asioita tässä aikaisemmin. Eli periaatteessa tämä leikkausalueen infektio on niin kuin käytännössä niin kuin samanlainen, kutakuinkin voi sanoa, että ainoastaan missä, että vierasin sinne kirurgiassa, tässä on tämä aika on lyhentynyt vuodesta 90 päivään. Sitten periaatteessa diffisiilessä, niin meillähän on ollut käytössä tämmöinen pitempi ajanjakso, että se on 72 tuntia ja tässä nyt on tämä 2 päivää. Siinä on tämmöinen päivän ero. Sitten jos me tätä virtsatieinfektioasiaa jo tuossa aikaisemmin sivuttiinkin, niin se on semmoinen kuin huomioitava asia on se, että oireetonta bakteeriuriaa ei noteerata sellaisenaan, että periaatteessa vaan nämä, jos on tämä selkeä mikrobiologia tai sitten ei-mikrobiologia tai se mikrobiologia on epämääräinen, jos nyt näin sanotaan, näin mä sitä tulkitsen, niitä liuskoja ja sekakasvuja ja vähäisiä kasvuja. Niin näissä on tämä UTI A ja B, mutta tämä oireeton bakteerio pitää muistaa, että se voidaan noterata sitten tämmöisen veriviljelyn yhteydessä niin kuin lähteenä. Jos sama mikrobi kasvaa periaatteessa potilaalla verestä ja virtsasta, niin me voidaan tämmöinen niin kuin veriviljelypositiivinen infektio liittää virtsateihin ja silloin tavallaan tämä oireeton bakteeriuria noterataan, mutta sitähän ei ilmoiteta sitten erillisenä infektiona. Miten me tehtiin tuossa Emmin esittämässä tapauksessa, se ilmoitettiin se virtsatieinfektio omana infektionaan. Et se on niinku ainoa asiayhteys, missä tämä oireton bakteeriuria niinku noteerataan, ei muuten. Sitten jos me mennään tähän pneumoniaan, kaikki täällä just on varmaan tuskaillutkin sitä, että se on tosi monimutkainen, niitä on 5 eri kategoriaa tässä pneumonia-määritelmässä, mutta kannattaa niinku muistaa, että nämä PN4 ja PN5 on ne, joita käytännössä niin kuin eniten tarvitsette tai käytätte. Eli periaatteessa potilaalla on joku positiivinen yskös tai trakeaviljely ja sitten tosiaan niin kuin sanottu, on oireita, jotka viittaa infektioon ja on toorakskuvassa tavallaan infiltraatti. Ei sydänsairaala, periaatteessa riittää yksi kuva, että se on uusi infiltraatti, mutta sydänsairaala periaatteessa pitää olla vertailukuva, että tiedetään, että se on sydänkeuhkosairaala pitää olla niin kuin 2 kuvaa, että pystytään sanomaan, että se on uusi. Et nämä on ne, niin kuin ne, mitä te tavallisesti täytätte. Ja todella sitten nämä ykkönen ja kakkonen, missä vaaditaan periaatteessa, anteeksi, kakkonen, jossa vaaditaan periaatteessa tätä kvantitaatiota, niin tätähän meillä ei periaatteessa harrasteta. Ykkönen ja kakkonen, jossa vaaditaan tätä kvantitaatiota, niin mun mielestä ne nyt käytännössä voi niin kuin melkein unohtaa. Et mun käsityksen mukaan sitä tehdään Suomessa äärimmäisen harvoin. Ja et toi kolmonen voi tulla joskus kyseeseen, jos on veriviljelypositiivinen tai joku legionella pneumokystis, että et siellä on tämmöinen spesifi diagnostiikka.
diagnostiikkaa, että muistakaa toi PN4 ja 5, että sulla on tavallaan niin kuin, on mikrobiologiaa yskyksestä tai trakeasta tai sitten ei ole mikrobiologiaa ollenkaan, niin ne on ne tavallisimmat, että tavallaan se ykkönen ja kakkonen, niin unohtakaa ne, että tarkkailkaa nelosta ja viitosta, joskus voi tulla kyseiseen kolmonen, niin tämä ehkä helpottaa sitä teidän elämää, kun te teette tätä. No sitten tämä verivillypositiiviset infektiot, niin tätä sivuttiinkin tuossa jo äsken, että kaikki tavallaan ilmoitetaan niin kuin lähteineen, että periaatteessa niille ilmoitetaan niille PSIille se lähde, ja sitten periaatteessa, jos se täyttää esimerkiksi tämän virtsatieinfektion, niin se ilmoitetaan erillisenä infektiona. Ja sitten, jos meillä ei ole tosiaan niin kuin sanottu, niin mikrobiologiaa siihen verisuonikatetriin niin kuin liittyen, niin silloin ne menee sitten tänne PSI:hin, eli verivillypositiivisiin infektioihin, niin lähde on joko sitten keskuslaskelmakatetri tai perifeerinen katetri. Eli se tavallaan potilaalla on välittömästi sitä ennen ollut ja oireet on helpottanut, kun katetri on poistettu. Et siellä on tavallaan semmoista merkintää, joka sen sinne katetriin vie ja potilaalla ei ole muuta lähdettä. Mutta sitten tosiaan tullaan näihin mikrobiologisesti varmistettuihin verisuonikatetriin liittyviin infektiomääritelmiin, joita Emmikin tuossa tavallaan äsken kävi läpi. Ja niitä on tosiaan, niin kuin sanottu, niin useita. Että niitä on kolmea sorttia, ja tosiaan oikeastaan kuutta sorttia kaiken kaikkiaan, mutta kolme liittyy periaatteessa keskuslaskelmakatetriin ja kolme liittyy perifeerisiin. Että sen takia se näyttää niin kuin periaatteessa niin paljolta. Ja meillä voi olla periaatteessa tämmöisiä niin kuin tyvenviljelyitä, joissa on tosiaan ihan pelkästään paikallinen infektio ilman yleisoireita, mutta me ei voi olla periaatteessa tosiaan, niin kuin sanottu, niin sitten periaatteessa myös yleisoireinen, johon liittyy verivillypositiivinen infektio. Ja sitten tosiaan on näitä katetrin kärjenviljelyjä, jotka on periaatteessa tosiaan niin kuin yleisoireisia, ja niissä voi olla tosiaan verivillypositiivinen tai negatiivinen. Ja sitten tämä kolmas on se, että joka nyt varmaan tulee aika harvoin kyseeseen, niin meillä saattaa olla sellaisia tilanteita, että on potilaalla otettu katetrin kautta näyte, samanaikaisesti koetettu veriviljely ja niistä molemmista kasvaa sama pöpö. Niin tämmöinen tilanne voidaan kanssa täällä niin kuin tavallaan raportoida. Ja silloin se on periaatteessa on yleisoireita ja se on toi CR3. Tämä nyt vaan niin kuin tiedoksi että tästä monimutkaisesta tilanteesta. Eli ne, mitä noterataan, niin on se tyvenviljely, kärjenviljely tai sitten joskus harvoin voi olla samanaikaisesti veriviljely, katetrin kautta otettuja viljelyjä. Ja sitten mikä on muutos viime kertaan, niin nämä tehohoitolääkärit ei ole tykännyt tästä kliinisestä sepsis-terminologiasta. Tämä on nyt sit selitetty täällä tarkemmin. Koodi on entinen lapsille ja aikuisille. Ja sitä kutsutaan nyt sitten tosiaan hoidetuksi vakavaksi yleisinfektioksi ilman tunnistettua lähdettä. Sehän on siellä aivan lopussa se yksi koodi, ja siellähän on nyt sitten vielä muistutettukin siitä, että se on omalla tavallaan vähän tämmöinen, niin kuin sanotaanko nyt roskakoppamääritelmä, mutta ei sitä nyt sitten se olisi käytettävän niin kuin liikaa. Että se on hirveän helppo laittaa sinne, sit, kun ei tavallaan löydy mitään muuta sopivaa, mutta siellä on kyllä mun mielestä aika hyvin niin kuin muistutettu tavallaan, niin kuin, että milloin, ja siinä on aika tiukatkin kriteerit, jos sitä katsoo, jos te kellä se nyt olisi, tuossa se nyt on periaatteessa nähtävillä. Meillä on periaatteessa tavallaan, siellä on kliinisiä oireita, joilla ei ole mitään muuta syytä, se on niin kuin se selkeä asia, koska koko ajan muistutetaan, ja siellä on kuumetta, hypotensio tai olikuria, joku, joka niin kuin viittaa tämmöiseen, joku näistä voi viitata tämmöiseen vakavaan yleisinfektioon. Ja täällä on tosiaan veriviljely ei saa olla positiivinen tai sitä ei ole otettu, ja sillä ei saa olla mitään muuta syytä, ja tämä on tosiaan niin kuin hoidettu sitten hoitavan lääkärin toimesta. Että ja tässä tosiaan niin kuin sanottu, niin sanotaan, että älä käytä tätä määritelmää, ellei se ole välttämätöntä. Tämä pitää toisaalta niin kuin muistaa, että ei meillä ole niin tavoitteena niin kuin sanottu, niin kuin mikään mahdollisimman korkea prevalenssi, vaan meillä on tavoitteena etsiä tapauksia, jotka täyttää näitä monimutkaisia määritelmäkriteereitä tässä tutkimuksessa. Ja jos sä, Emmi, sanot muutaman sanan tästä ihan lopuksi, kun tämä on Emmin erikoisosaamisaluetta. Kyllä, vastasyntyneistä. Niin, siis siellä on vastasyntyneille ne omat määritelmät kliiniselle sepsikselle. Ja siinä on siis
määritelmänä, että 5 vuorokautta on mennyt antibioottihoito, ja nyt prevalenssitutkimuksen kyseen ollen, niin se pitää olla mennyt siis silloin, kun se tutkimus tehdään. Eli jos on 3 vuorokautta hoidettu, niin sit se ei täytä sitä määritelmää sillä kohtaa. Näin. Sitten jos on veriviljelylöydös, niin sit se on tietysti oma määritelmänsä sille. Eli siinä ei sitten ole tätä 5 vuorokauden hoitorajaa. Mutta sitten jos on siis sellainen vauva, jolla on aloitettu antibiootit infektioepäilyn vuoksi ja ne on mennyt pari päivää ja ne menee silloin tutkimushetkellä, niin se toki täytetään se mikrobilääkeosio hänestä, mutta et silloin ei voi täyttää sitä kliininen sepsis kohtaa siitä alapuolelta. Ja mitäs muuta tästä nyt sitten oli? Niin sitten siinä on se koagulaasin negatiivinen stafylokokki vielä erikseen, että siinä vaaditaan, siinä on niin kuin vielä sitten tiukemmat kriteerit, että pitää olla oireita ja pitää olla tiettyjä laboratoriolöydöksiä ja sitten verisuonikatetriviljely tai veriviljelyssä se löydös. Mutta tässä on varmaan taustalla se, että kun ne otetaan niin vähän pieniä määriä niitä viljelyitä. Juu, eikä vaadita sitä, että on 2 veriviljelyä, että kun niistä ei käytännössä oteta kuin se yksi. Ja tosiaan se katetrista viljelty CNS riittää, ei tarvitse olla veressä. Ja sitten siinä keuhkokuumeen määritelmässäkin oli tämmöinen aika monimutkaiselta kuulostava juttu, että piti olla niin kuin tämmöinen hengitysvajaus, hapetusongelma tai hiilidioksidiretentio ja sen lisäksi oireita ja löydöksiä. Et ne on siellä kyllä kaikki listattuna, mutta et vastasyntyneillä, se tavallaan tämä take home message tässä on, että vastasyntyneiden, niillä on omat määritelmänsä ja niitä kannattaa sitten lukea erikseen, kun niitä vauvojen asioita miettii. Vähänhän näitä varmaankin tulee, mutta et nämä on lähinnä näitä vastasyntyneiden tehoilla saattaa tulla vastaan. Ennen kuin mennään noihin niin tapausharjoituksiin, niin periaatteessa onko tästä osiosta? Nämä tulee kyllä tuolla vielä taas uudemman kerran toiselta kannalta. Etäkysymys. Tämä jännitysmomentti, että osaako vastata. Hukkasitko sä? Eli kysymys etänä tulee, millä aikataululla katsotaan hoitoon liittyväksi infektioksi neutropeenisen syöpäpotilan kuumeinen infektio uudelleen sisään otettaessa? Syöpähoidot esim. Saanut 1 tai 2 aikaisemmin. Onko aikarajaa samalla tavalla kuin 28 vuorokautta Clostridium infektiossa? Ei. Nyt tässä on ero niin kuin siroon oikeastaan, jota mä en tässä listannutkaan. Hyvä, että tavallaan tuli esille, että meillähän on tavallaan nämä aktiivihoidossa olet hematologiset potilathan näin veriviljely positiivisten infektioiden osaltahan on tavallaan niin kuin siroseurannassa, mutta meillä on nyt tässä tämä 2 päivän ikkuna, että jos ne on vastakotiutettu, niin okei silloin, että tässä ei ole tätä pitempää, että diffisiles vaan on se pitempi ja sitten leikkausalueen infektioissa on se pitempi, huom, 90 päivässä on vieras esine, mutta että hematologiselle potilaille, neutropeenisille potilaille ei ole mitään omaa aikataulua, että meillä ei ole käytössä muuta kuin tämä. Tämä toisen hoitopäivän jälkeen tai sitten jos on kotiutettu vastaan, että tämä poikkeaa tosiaan niin kuin miten me siroseurannassa on harrastettu. Mutta todella niin kuin sanottu, niin näillä ei ole omia, mutta nämähän on tosiaan niin kuin sanottu, niin ne ei ihan päde kyllä. Se pitää, että on ihan hyvä huomio, että tavallaan tuli esille, mutta näitä ei ole niin kuin erityisryhmänä huomioitu nyt tässä. Niin, loogisempaa olisi, että heidät huomioitaisiin, mutta kun ei ole määritelmiä. Niillä on ihan omat tutkimuskäsikirjansa heidän niin veriviljelypositiivisten infektioiden seuraamiseksi. Nimittäin voi olla neutropenia päivä tai niin edelleen, että niitä on luotu kyllä tässä vuosien varrella, mutta niitä ei ole huomioitu nyt tässä prevalenssitutkimuksessa erikseen. Onko vielä vai vaihdetaan? Eli en jatka.